Käsien pesu ja fyysisen etäisyyden pitäminen toisiin ihmisiin ovat sellaisia konkreettisia tekoja, joita jokainen meistä voi tehdä yhteisen hyvän vuoksi. Kukaan ei voi täydellä varmuudella ennustaa epidemian kulkua tai hallita tulevaa, mutta pitämällä huolta käsihygieniasta ja riittävästä etäisyydestä toisiin, annamme kaikille parhaat mahdollisuudet selvitä tästä kriisistä. Nämä asiat ovat tärkeä osa kriisistä selviytymistä vielä pitkään sen jälkeenkin, kun akuutti tilanne on mennyt ohi, joten ota ne osaksi myös omia arvojasi ja omistaudu toteuttamaan niiden mukaisia tekoja niin hyvin kuin vain voit. Thank you.